ääriviivion pyöristäminen, eli bevel, on myös hyödyllinen työkalu. Ja taas edit modeen ja valitsemme ääriviivan. Valitsen yhden ääriviivan tästä näin. Ctrl B:llä voin valita tämän bevel-työkalun ja hiirellä voin valita kuinka suurelta alueelta ja rullalla valitsen kuinka tasaisesti ja kuinka monin askelin haluan tämän saada. Ole varovainen, ettet valitse liikaa. Tämä kuormittaa tietokonetta turhaan. Ja seuraavaksi valitsemme sitten pinnan ja samalla Ctrl B ja voimme tästä valita nämä askeleet ihan samalla tavalla. Jos annan tässä numerisaan arvon 1, se tarkoittaa, että valitaan koko alueelta, kun taas 0 tarkoittaa ei yhtään.